Tämä on aivan ainutlaatuinen mahdollisuus taiteilijalle ja ihmiselle saada ihan oma museo. Ja se, että Tuven alkuperäiselle kuvitukselle rakennetaan niille omistettu tila, missä on kaikki museopuitteet, missä ollaan otettu huomioon kaikki ne arvot, mitkä olivat Tuuvelle todella tärkeitä, on siis niin iso juttu, että harva voi sen varmaan ihan hetkessä käsittää. Aivan valtava kiitos kuuluu kaikille niille, jotka ovat tehneet tämän mahdolliseksi. Tampereen kaupunki, Tampereen taidemuseo, Taina, koko tiimille ja tietysti myös Pauliina Ahokkaalle ja koko Tampere-talon tiimille. Kuten jo tuli mainituksi, niin tässä on ollut todella paljon ihmisiä tekemässä tätä. Mutta miksi se on tärkeää, että Tuuven työt on nähtävillä museossa? Mä oon nyt 20 vuotta ollut Moomin Charactersin yrityksen luova johtaja ja vähän muissakin tehtävissä. Ja mä oon nähnyt sen valtavan suosion, joka kohdistuu muumieihin. Mutta se, että se kasvaa aina vaan. Ja nyt on kiinnostusta myös Tuuveen taiteilijaan. Siihen löytyy vaan se selitys, että itse Tuuven taide on niin, siis tasoltaan niin korkea ja sisällöltään niin jotenkin koskettava hänen ihailijoilleen tai kaikille niille, jotka häneen törmää. Me suurin osa ihmisistä tuntee Tuuven muumitarinoista, mutta kaikki ovat, jotka niistä pitävät, niin sanovat, että niissä on jokin, joka koskettaa heitä hyvin henkilökohtaisella tasolla. Mutta syy, minkä takia ne on edelleen olemassa, nyt yli 70 vuotta sen jälkeen, kun ensimmäinen muumitarina julkaistiin, on Tuuven arvot, mitkä hän onnistui jotenkin niin hienosti laittamaan hänen kirjoihinsa. Ja ne ei ole vain teksteissä, ne on myös kaikissa hänen kuvituksissaan. Niiden kautta Tuuve antaa mahdollisuuden lukijoilleen, katsojilleen mahdollisesti kurkistaa ikkunasta, josta voi löytää tien omaan onnellisuuteen. Hän kuvaa tarinoissaan ja kuvituksissaan maailmaa, jossa me voidaan kaikki elää suvaitsevalla tavalla, missä otetaan huomioon kaikki erilaiset otukset, mitkä meidän tielle kulkeutuu. Myös sen, että seikkailu on tärkeä ja että ystävä on ehkä se, jota eniten tarvimme elämässämme. Tässä näyttelyssä ihmiset pääsevät kurkistamaan läheltä Tuuven kuvituksia, jotka saattavat aina ajoittain olla aika arvotuksellisia, mutta niissä on paljon pieniä yksityiskohtia, jossa tulee se aina vaan ihana aha-elämys. Se on valtavan hienoa, että nämä on nyt sellaisessa tilassa, missä kuka tahansa voi käydä niitä ihailemassa. Koska vaihtoehtona voisi olla se, että ne olisi hänen omassa laatikossaan, arkistossaan, jossain kotona, piilossa tai yleisessä arkistossa, missä kukaan ei pääsisi niitä välttämättä katsomaan. Tampereen kaupungille tämä on myös
mahdollisuus näyttää jotain ainutlaatuista suomalaista muualle maailmaan, tai siis ihmisille, jotka tulevat muualta maailmasta. Muumi-ihailijoita ja Tuve-ihailijoita on pitkin ja poikin maailmaa tänä päivänä. Ja niitä virtaa aina vaan enemmän Suomeen, koska ne luulee löytävänsä täältä vielä jonkin syvän tiedon tai kiinnostuksen Tuveen, josta saavat itselleen jonkun lisäarvon. Tampereen kaupunkiin aivan varmasti tulee tulemaan siis satoja, sitten tuhansia, myöhemmin kymmeniä tuhansia vierailijoita tämän kokoelman ansiosta. Se tulee lisäämään kiinnostusta Tampereeseen, mutta toivottavasti myös koko Suomeen. Tuve on toiminut ikään kuin omanlaisensa majakkana tai valona majakassa ympäri maailman. Mä oon nähnyt sen satoja ja tuhansia kertoja, kun mä oon kiertänyt pitkin ja poikin puhumassa muumeista ja Tuvesta tuolla maailmalla. Hänessä on jotain erikoista, jonka ei vain omasta mielestäni kannattaa vaalia, mutta onneksi nyt kaikki myöskin täällä Tampereella jo mainitut ovat tulleet samaan tulokseen. Tämä on mahtava päivä. Ei vaan kaikille muumifaneille, mutta myös minulle henkilökohtaisesti. Tuve oli mun täti. Ja se, että mä seison tänään täällä, avaan hänelle rakennetun museon. En olisi ikinä uskonut. Se on hieno asia. Kiitos.